Niin, no, että olisi sitten vuorossa tuo mun novelli numero 10, se avaruuskortti. Mutta tähän ihan alkuun niin kun tulisi semmoinen erikoislaatuinen musiikkiesitys, että semmoiselta mun bändiprojektilta nimeltään Hyper Creation. Olisi tässä niin kuin vähän tämmöistä instrumentaalia musiikkia taustalla. Ei niin kuin tarinan aikana, vaan alussa ja ehkä lopussa. Että pidemmittä puhetta. No niin. Avaruuskortti. Niin, avaruuskortti, ensimmäinen luku. Olen usein miettinyt, miksi ufot ovat kaapaneet vain ne ihmiset, joiden höpinöitä avaruusolennoista ei kukaan ota vakavasti. Avaruus on täynnä kaiken karvaisia otuksia, sen kaiken näkemiseen tarvitset vain avaruuskortin. Nykyään joka paikassa törmää avaruuskortti mainoksiin. Minäpä kerron hieman tästä suuremmoisesta kortista, joka voi muuttaa elämäsi kertaheitolla niin hyvässä kuin pahassakin. Haluatko saada selville kaikki universumin salaisuudet? Vai haluatko päästä treffeille punaihoisten humanoidien kanssa? Haluatko kokea elämäsi seikkailun tähtien sodan tapaan? Se on nyt mahdollista ja saat sen puoleen hintaan.
Vain 10 000 krediittiä ja muista, ettei sinulla ole osto-oikeutta ilman avaruuskorttia, joka on saatavilla vain hyvin rajoitetusti. Korttia ei myönnetä terroristeille eikä muillekaan kapinallisille, eikä muiden planeettojen asukkaiden kimppuun saa käydä väkivalloin. Jos paikalliset ovat vihamielisiä sinua kohtaan ja loukkaanut, sinulla on oikeus hakea korvausta. Ja mikä parasta, voit tehdä etukäteen sopimuksen, jonka mukaan millään olennolla ei ole lupaa syödä kuollutta ruumistasi, mikäli se tapahtuu avaruuskortin salliman vyöhykkeen sisällä. Joskus kielto ei auta vaarallisimpien olentojen kohdalla. Vyöhykkeen laajuus määräytyy asiakkaan valitseman korttityypin mukaan, joita on kaikkiaan 3. Itsemurhareissukortti ei sisällä ruumisi palautusta. Täysielämysreissukortti tarjoaa sinulle täydellisen elämyksen. Ja planeetan vaihtokortti, se antaa sinulle mahdollisuuden muuttaa väliaikaisesti tai pysyvästi asumaan valitsemallesi planeetalle. Älä missään nimessä tyydy nykyiseen rajoittuneeseen tapaan elää ankean tylsän peruselämä planeetta maassa. Avaruuskortilla pääset minne tahansa, eikä sillä ole palautusoikeutta, kun sen kerran hankit. Jos hukkaat korttisi, ilkeä miehistö saattaa pudottaa sinut kyydistä, jäätymään hengiltä avaruuden suloisessa kylmyyden kainalossa. Itsemurhareissukortin omistajalla riski kuolla on luonnollisesti suurin. Miehistön valinta on myös hyvin tärkeää. Ei ole suositeltavaa valita rotua, jonka luonteesta ei tiedä mitään. Ensikertalainen ei muutenkaan tiedä mitään. Jos ei käy läpi avaruuskoulutusta, jossa ei tarvitse maksaa avaruuskortin korkean hinnan vuoksi. Koulutus kestää 5 viikkoa. Jos lähtisit avaruuteen ilman sieltä saamiasi tietoja ja taitoja, ruumiisi voitaisiin joutua palauttamaan melko pian, paitsi itsarireissulle lähtien. Luku 2. Olen käynyt avaruuskoulutuksen viikko sitten, ja nyt olen valitsemassa itselleni mieluisinta korttia. Itsemurhareissukortti houkuttaisi, ettei reissusta tulisi tylsä, mutta valitsen silti täysielämysreissukortin ihan varmuuden vuoksi. Minusta itsemurhareissukortti nimellä on paha kaiku, enkä uskalla valita sitä vaihtoehtoa. En nimittäin ole itse tuhohakuinen persoona, jolle kuoleminen avaruudessa on yksi lysti. Olen niin innokas päästessäni viimein muille planeetoille seikkailemaan. Kuulin avaruuskortin tarjoamista mahdollisuuksista vasta vuosi sitten. Ja minusta on väärin, etteivät avaruusolennot ole koskaan ennen tarjonneet meille tällaista mahdollisuutta. Sopimus tällaisesta matkailusta on luonnollisesti salainen. Ja usein tuollaisen kortin omistajat leimataan sekopäiksi. Minua on aina pidetty muutenkin tieteisfiktioon ja videopeleihin menevänä paskiaisena.
Kaikki avaruuden asukit eivät kuitenkaan ole tyytyväisiä moiseen matkailuun, jonka tarkoitus on päästää teknologiallisesti kehittymätön ja tyhmä ihminen heidän kotiplaneetoillensa sekoilemaan. Palkkion metsästäjille on tarjottu paljon krediittejä siitä hyvästä, jos nämä saisivat tämän matkailun loppumaan. Toisin sanoen nitistämään meidät kaikki. Sehän on vain seikka, joka tekee matkasta jännemmän. Krediitit ovat avaruuden yleisin valuutta siinä, missä eurooppalaisten oma euro tai amerikkalaisten dollari ja niin poispäin. Tänään menen virkailijan luokse, jonka kanssa minua on neuvottu neuvottelemaan omasta matkastani, jonne saisin lähteä heti, kun valinnat olisivat selvät. Nainen on punaihoinen shaklinainen. Shaklit ovat tietojeni mukaan erityisen yhteistyöhaluinen rotu, ja se on minusta hyvä asia. Naishakli on minusta seksikkään näköinen ja voisin mielelläni mennä sellaisen kanssa treffeille. Mikä ettei, olenhan edelleen onneton sinkku. Tervetuloa komea maan asukas, minä olen Saranis Traos. Ja olen valmis tarjoamaan sinulle kokemuksen, jota et voi unohtaa. Näytähän avaruuskorttisi, niin pääsemme asiaan. Shakli sanoo lempeällä äänellä, joka on suunnattoman kaunis, suorastaan lumoava. Minä haluan juuri tämän Saranisin kanssa avaruuteen, mutta en usko, että voin valita häntä. Ihastun niin helposti, minä niin haluan juuri hänet. Tässä on neiti Saranis, sanon ja ojennan avaruuskorttini. Näyttäisi siltä, että sinulla on oikeus täysi elämysreissuun. Käykäämme läpi lyhyesti avaruusalusvaihtoehdot. Haluatko aluksen, joka mahdollistaa nopean galaksien välisen matkailun, joka sisältää useita erilaisia planeettavierailuja ja pääset tutustumaan kaiken karvaisiin olentoihin? Haluatko valita aluksen, jossa avaruusmatka kestää huomattavasti pitempään ja tulet viettämään enemmän aikaa aluksessa kuin planeetoilla? Vai treffeille jollekin planeetalla ilman avaruusmatkailua? Voinko lähteä treffeille juuri sinun kanssasi, kysyn tahallani. Valitettavasti se ei ole nyt mahdollista. Olet komea, mutta en omaa mitenkään hyviä kokemusta ihmiskumppaneista. Voin toki järjestää sinulle treffit jonkun toisen naishaklin kanssa. Siinä ei ole mitään pahaa, että kysyit minua treffeille. Huomaan, että Saranis punastuu ja käy levottomammaksi. Mutta minä pidän sinusta. Maapallolla ei ole voinut edes haaveilla tuollaisesta kauneudesta. Kuulkaa. Sinä olet tullut hulluksi. Tukahduta tunteesi, jotta voimme siirtyä eteenpäin. Vai haluatko ensinnäkin lähteä avaruuteen? Totta kai haluan, mutta etkö voisi sisällyttää itseäsi kalliseen hintaan, jonka joudun tästä maksamaan? Ettäs kehtaatkin, minä en aio harrastaa seksiä kanssasi, hyi olkoon. Virkailija puhuu yllättäen aggressiiviseen sävyyn, vaikkei se ole tarkoitus, että hän loukkaantuisi. Ei, en minä sitä tarkoita,
Minä kuvittelen, että saisin valita matkaseurani ja miehistäni vapaasti. En ole edes kiinnostunut seksipalveluista, joita et selvästikään tarjoa. Pahoitteluni, jos käsitit aikeeni väärin. Pidän sinusta, mutta saatoin olla asiaton pyytäessäni sinua reffeille. Saat toki valita miehistön vapaasti, mutta sopimus ei lupaa muuta matkaseuraa. Ei ole toki kiellettyä tutustua naispuolisiin olentoihin seikkailumatkasi aikana. No voin minä lähteä kanssasi treffeille, kun palaat takaisin, jos sinä et ole siihen tyytyväinen. Minäkin olen pahoillani, että äsken kimpaannuin. Ihmismiehet main ovat olleet arvaamattomia. Jatkakaamme siis valintojen tekemistä, että minäkin pääsen tästä joskus lepäämään. Haluatko, että miehistäsi koostuu sekä naisista että miehistä? Molempien mielellään laaja kirjo eri rotuja. Ai niin, millaisen aluksen haluat? Sellaisen, jolla voi lentää monelle planeetalle ja hyväksyn myös vaaralliset kohteet, jotta saan sitä kaivattua seikkailun tunnetta ja rahoilleni vastinetta. Jos en saa tarvittavaa tyydytystä, pyydän minut treffeille tässä korttini. Kiitoksia, Saranis Traos. Milloin pääsen lähtemään avaruuteen? Saatavilla oleva avaruusalus miehistöinen siirtää sinut tuota pikaa suoraan komentosillalle ja sieltä saat vapaat kädet. Hyvää matkaa. Toivottavasti et palaa takaisin, että et joudu näin tylsän yksilön kanssa treffeille. Et ole lainkaan tylsä näkemiin. Jos saisin päättää, Saranis tulisi mukaani, mutta todennäköisesti tulisin silti nauttimaan matkasta. Kävelin pois virkailijan muukalaisen luota ja saavun seuraavaan huoneeseen. Kirkkais sokaisee minut ja huomaan seisovani avaruusaluksen komentosillalla. Luku 3. Avaruusaluksen miehistö ei toivota minua tervetulleeksi eikä ilmaise millään tavoin kiinnostustaan minua kohtaan. Yksikään niistä ei ole ihminen, mutta en silti osannut odottaa moista epäkunnioitusta ja piittaamattomuutta. Yritän nähdä tilanteen positiivisesti, mutta tässäkö on palkinto kaikesta avaruuskortin eteen näkemästäni vaivasta ja tuhlaamistani krediteistä. Tilasin täysielämysreissun enkä nauti lainkaan. Kusetusta siinä, missä kaikki mainokset. Eivätkö varmasti päästä minua poiskaan? Jos ärsytän niitä, potkaistaisiinko minut avaruuteen jäätymään? Puoli tuntia siinä töllistelen, kunnes sanon. Ettekö osaa puhua ihmisten kieltä? Tässäkö on suuremmoinen reissuni, josta maksoin pienen omaisuuden? Painukaa hemmettiin, jos ette osaa kohdella minua asiallisesti. Emme tykkää ihmisistä, mutta sopimus on sopimus, jos käyt vaaralliseksi. Voimme hankkiutua sinusta vaivatta eroon. Olen Koplir, Darkness-aluksen komentaja. Haluan vaihtaa miehistöä ja alusta, sanon tyytymättömänä. On myöhäistä perua, maapallo on jäänyt kauas taakse. Olemme jo Saturnuksen kohdalla menossa, Koplir sanoo. No siinä tapauksessa minä nousen kapinaan ja vaadin sinua eroamaan komentajan paikaltasi. Haluan teidän osoittavan kunnioitusta
siitä ihmisvihasta huolimatta, joka on järkenne sumentanut. Minä maksoin tästä kalliisti, enkä saanut edes treffejä ihastuttavan Saranis Trausin kanssa. Sinäkin olet Shakli, komentaja Koplir. Niin olen, mutta sinulla ei ole mitään mahdollisuutta erottaa minua. Älkää viitsikö tapella heti alkumatkasta, sanoo komentajan viereen juuri ilmaantunut. Jonkinlaiseen avaruuskypärään sonnustautunut miehistön jäsen, jonka ääni kuulostaa kovasti tutulta. Se onkin naisen ääni. Saranis. Mitään muuta en saa sanotuksi, mene niin sekaisin. Siinä punastuessani Saranis riisuu kypäränsä, joka ei ole sen suurempi kuin moottoripyöräkypärä. Hyvin ovelaa silmää. Ilman tätä paljastusta en olisi ikinä arvannut hänen olevan tässä aluksessa. Anneksi olkoon, olet päässyt treffeille kanssani. En nyt oikein ymmärrä. Mitä ihmettä täällä oikein tapahtuu, kysyn, vaikka saatan arvata vastauksen. Komentaja Koblin on oikeasti hyvin mukava ja kiltti, eikä suinkaan tuollainen kuin sinusta äsken vaikutti. Hän ei ole komentaja, vaan se olen minä, Saranis paljastaa. Miksi monen valehtelu? Halusimme nähdä, kuinka reagoit pettymykseen. No, petyin aidosti. Eikä se ollut kivaa, mutta sinun läsnäolosi pelasti paljon, Saranis. Älys on sinun komennossasi, hyvä avaruuskortin omistaja, sanoo Koplir. Minne mennään, kysyy lentäjä. Olen ensikertainen, enkä tiedä vielä tunne muita planeettoja maapallon lisäksi. Kuista en ole kiinnostunut. Haluan jonnekin kauas, pois linnun radalta, minä vastaan. Oletko aivan varma, että et halua nähdä Jupiteria ja Saturnusta lähemmin? Oletko varma, että haluat kauemmaksi jopa toiseen galaksiin, kyselee lentäjä. Kyllä, uskon, että avaruudessa on hienompiakin paikkoja kuin nämä lähiplaneetat. Voisitko ehdottaa jotain, lentäjä? Koplir, Saranis. Tämähän vaativa asiakas on, kun ei tyydy perinteisiin kohteisiin. Saturnus on ollut monien ihmisten suosikki, sanoo Koplir vastaamatta itse kysymykseen. Trasmortis galaksissa on varsin viihtyisiä kohteita. Sinne on kovin pitkä matka. Siellä on todella kaunista, mutta vaarallista, vastaa Saranis alkuperäiseen kysymykseen. Samankaltaisia galakseja on useita, voisimme mennä lähempänä olevaan välttyäksemme tylsältä olottelulta. Mutta sinä päätät ja minä lennän tätä purkkia, toteaa lentäjä. Mennään Rasmortis galaksiin. Montako planeettaa siellä on? 19 ja niillä on kaikkiaan 1103 kuuta. Ja aurinkoja on 3 sekä vastaa lentäjä, mutta tulee keskeytetyksi. Riittää jo, Koplir sanoo. Ei enää kysymyksiä. Väliaikaiskomentajamme ei varmastikaan halua historian luentoa, vaan nähdä kohdeet itse. Lentäjä Tamir, nyt täyttä vauhtia eteenpäin, sanoo Saranis. Ennen kuin ehdin edes liikahtaa, menetän tajuntani.
Neljäs luku. Darkness alus syöksyy läpi ihmisille tuntemattomien galaksien, jopa avaruuskortin sallimia alueita kauemmaksi. Avaruuskortin omistajalla ei ole käsitystäkään siitä, mihin on mukaan joutunut. Avaruusalus syöksyy läpi asteroidivyöhykkeen ja joutuu taisteluun. Darim lentää päättömästi vihollisalusten sekaan ja Koplir hoitaa aseiden käytön istuimestaan käsin. Saranis istuu tiedusteluruudun edessä, josta näkyy koko galaksin kartta. Miehistö on pitänyt lupauksensa siinä määrin, että kyseessä on Trasmortis galaksi. Pahamaineinen Rot Dimort hallitsee tässä osassa galaksia. Sota on syttynyt vain hetki sitten, eikä kyseessä ole muutenkaan mikään rauhallinen lomailukohde. Mutta miehistä pitää lupauksensa myös seikkailusta kirjaimellisesti. Darkness alus kärsii paljon vahinkoja huolimatta sen huipputasoisista suojakentistä. Pakkolasku voi olla edessä. Avaruuskortti ei takaa, ellei vaaratilanteita synny, kun liikutaan tunnetun linnunradan ulkopuolella. Monesti sen omistajat eivät ole päässeet näin kauas avaruuteen. Kukaan ei ole uskaltanut ehdottaa näin etäistä kohdetta. Herään eräänlaisesta kapselista, eikä minulla ole kuin aluhousut jalassa. Eivät sentään olleet riisuneet alasti. Tulee mieleen tieteislassikon Alienin alku, jossa herätään kapseleista, mutta alus tärisi hirveästi. Tajuan, ettei kaikki ole kohdillaan. Olen tyytymätön tilanteeseen. En edes tiedä, kauanko olen ollut tiedottomassa tilassa. En meinaa pysyä pystyssä tässä tärinässä ja tuntuu, että tämä alus tuhoutuu pian tätä menoa. Suuntaan kulkuni komentosillalle, jossa on täysi kaos meneillään. Jonkinlaisella tiedustelunäytöllä näkyy kartta, joka on täynnä punaisia pisteitä. Ja luulen niiden olevan vihollisaluksia. Mitä täällä oikein tapahtuu, Saranis? Missä hemmetissä olemme? Olemme saapuneet sotavyöhykkeelle, kuten näet. Punaiset pisteet ovat vihollisia. Olemme Trasmortis-galaksissa, kuten toivoit. Mutta Rot Dimortin joukot ovat saartaneet meidät. En ehdi nyt selittää, mistä on kyse, vastaa Saranis. Tässä sinulle Star Wars livenä, hihkaisee Koplir. Havaitsen tahallista sarkasmia. Rot Dimort! Se on kuin Darth Vader, tiedäthän, tarinan pahis, vastaa Koplir. Edessä on pakkolasku läheiselle Artisas-planeetalle, joka ei ole mikään rauhan tyyssiä. Hyvä avaruuskortin omistaja, haluatko, että taistelemme ja tuhoudumme? Vai teenkö pakkolaskun ja voimme selviytyä hengissä muutaman päivän, kysyy Tarim. Täysi elämyskortin piiriin ei mielestäni kuulu kuoleminen. En maksanut siitä, että kuolisin tänne. Istu alas, niin et kuole pakkolaskussa. Yritämme pitää sinut hengissä, huutaa Tarim ja tottelen välittömästi. Nojatuolia muistuttava istuin vyöttää minut automaattisesti. Olen pahoillani,
ei kokemuksesta siitä pitänyt tulla tällaista akuuttaa Saranis aluksen saapuessa Artisas planeetan ilmakehään. Planeetta on kooltaan 5 kertaa maapalloa suurempi. Tarim ei enää hallitse Darknessin kurssia, vaan suunta on suoraan kohti maan kamaraa. Tämä on loppu, toteaa Koplir. Eikä ole. Luuletteko, että olen ensimmäistä kertaa tässä tilanteessa, sanoo Tarim. Uskomatonta, että vielä maksoin kuolemastani. Hienoa kuolonkyytiä vaan teille kaikille, minä huutelen. Meteli on niin hirveä, etten enää kuule, mitä muut huutavat. Tarim saa, kun saakin muutettua syöksyn kulmaa niin, ettei törmäys tulisi olemaan kuolettava, mutta lujaa se tapahtuisi. Nyt kosketus 4321, huutaa Tarim ja suljen silmäni. Darkness-alus syöksyy päin viidakon puita, niittäen niitä kumoon laajalla alueella. Tuho seuraa sitä, kunnes se pysähtyy juuri ennen jyrkkää rotkoa. Alus on tulessa, minä elän. Myös Tarim, Saranis ja Koplir ovat kanssani, nyt kun katselemme palavaa alusta yhdessä. Ehdimme ulos ennen räjähdystä komentosillalla, joka tuhosi sen totaalisesti. Olemme nyt tällä planeetalla, missä lie. Tarim on loukannut oikean jalkansa. Luku 5. Emme ehdi kauan levähtää, kun tämä Rottimortin joukot jo kauko siirtyvät lähistölle. He etsivät meitä, mutta eivät heti löydä. Olemme piiloutuneet hieman kauemmaksi aluksen hylystä muinaisiin raunioihin. Olemme jonkin temppelimäisen rakennelman oviaukolla. Mitä me nyt teemme, kun vihollinen saavuttaa, minä kysyn. Tämä on sinun avaruuskorttireissusi ja saat päättää, vastaa Saranis. Rotin joukot näkevät meidät tuota pikaa ja tuo Tarimin jalka estää meitä juoksemasta lujaa. Meillä ei ole kontakteja tällä planeetalla, olemme toistaiseksi yksin, sanoo Koplir ja vetää pistoolimaisen aseensa esille valmiiksi. Saranis ja Tarim ovat jo taisteluvalmiudessa, minä olen aseeton. Tässä ota, sanoo Koplir ja ojentaa minulle aseen. Epäröin hetken ja otan sen vastaan. Taistelu näyttää kuuluvan osana reissuuni. En ole enää lainkaan varma, palaanko tältä reissulta elävänä takaisin. Tuolla raunioissa kuuluu huuto aivan läheltä jo. Emme voi jäädä tähän, sanoo Saranis. Kioskaa ja jättäkää minut, huutaa Tarim. Ketään ei jätetä, on Koplinin vastaus. Mennään sisään joutuin, sanon minä käskevästi. Oletko hullu, kysyy Tarim ja jatkaa. Emme edes tiedä, mitä meitä odottaa tuolla pimeydessä. Meitä aletaan tulittaa kahdelta suunnalta ja joudun mä hakeutumaan suojaan. Kohtaamme varmaan musertavan ylivoiman, jos jäämme tähän. Jopa minä tiedän, että taistelemaan jääminen olisi selvä itsemurha. Jotenkin minusta alkaa tuntua, ettei avaruuskortin valinnalla ole pienintäkään vaikutusta. Juoksemme pilkko pimeälle käytävälle tulittain samalla meitä seuraavia vihulaisia. Temppelin oviaukko sortuu räjähdyksen voimassa ja jäämme sinne jumiin. Jäämme levähtämään toviksi, kun vihollinen ei pääse meihin käsiksi.
Juoksemme kovasti pimeitä käytäviä pitkin. Jotkut olennot vaanivat meitä. Ja ne ääntelevät juuri tuolla tavalla. Ne ovat napanneet Tarimin. Koplir on nyt jäänyt jälkeen ja taistelee yksin pimeydessä. Kääntyisin takaisin ja pelastaisin hänet, mutta en ole suuri sankari, joka voisi kukistaa pahuuden. Pian taistelun äänet lakkaavat tyystin, mikä tarkoittaa Koplirin kuolemaa. Saranis ja minä olimme ainoat henkiin jääneet. Saranis kompastui johonkin hetken päästä, pudotti aseensa. Jokin lähestyi nopeasti häntä. Nouse äkkiä ja juokse, huomaan huutavani, mutta juuri silloin Saranis vetäistään pimeyteen. Sitä seuraa kammottavat kuolinhuudot, jollaiset jäävät mieleen ikuisiksi ajoiksi. Havaitsen pimeyden keskellä seisovan vihollisen, joka katsoo minua kuin odottaen jotain. En pysty liikkumaan, tiedän, etten voisi mitenkään päästä pakoon elävänä. Lasken aseen ja valmistaudun tappamaan kohtaamiseen. Yksi hahmo lähestyy minua ja riisuu avaruuskypäränsä. Oikein hyvää työtä, pikku lemmikki, niin menkää nyt luoliinne. Hahmo sanoo ja pian ilmestyy valot kaikkialle ympärillemme. Olen Rod Dimort. Mitä tämä pelleily oikein on, minä kysyn pääpyörällä. Olet selvinnyt yllättävän hyvin tästä testimatkasta, onneksi olkoon. Mikä helvetin testimatka? Avaruuskortin haltija saa kokea ilmaisen testimatkan ennen virallista matkaa. En ole tyytyväinen, luulin, että sain jo kokea aidon matkan. Hyvin onnistuitte minua huijaamaan, minä lähden nyt kotiin. Ikävä, että haluat lähteä, aloin jo pitää sinusta, toteaa Saranis. Niinkö, alusta asti pidin. Ehkäpä me sitten näemme vielä joskus. Avaruuskorttisi on voimassa elämäsi loppuun asti, voit lähteä milloin vain uudelleen, sanoo Koplir. Aivan, olen nyt vain väsynyt. En vain ole varma, voinko luottaa siihen, että oikeasti järjestätte muutakin kuin testimatkoja. Näin me toimimme jokaisen kanssa, et ole ainoa vastaa Rot. Tämä oli huono juttu, taidan tehdä tästä valituksen. Tässä valituslomake, hyvää jatkoa sinulle, toivottavasti tapaamme vielä, sanoo Saranis. Ja vuodattaa vuokseni muutaman kyyneleen. En tiedä, ovatko ne aitoja, sillä ei ole väliä. Olen pettynyt koko juttuun ja palaan kotiin hyvin mielelläni. Ehkä vastaan hänelle. Avaruuskortin pidän itselläni. Vaikka tekisi mieleni tuhota se tällä hetkellä. Luovun ajatuksesta, enkä sille vielä löydy, ehkä sille löytyy vielä käyttöä. Eihän sitä tiedä, vaikka haluaisin tehdä itsemurhareissun. Ei nyt sentään sitä. Mieti sinäkin kuule tarkkaan, ennen kuin hankit avaruuskortin. Voit tulla huijatuksi tai pahempaa. Thank you.
Näin siis hypercreation. Ja palataan ensi kerralla taas asiaan.